Sastamalan ruoskamäki. Vanhan huittinen Tammerkoskimaantien luoteispuolelta löytyy vanha rangaistus- ja mestauspaikka. Paikan historiasta kertoo myös sen nimi, ruoskamäki. Suuren kiven lähellä on rekonstruktio piiskauspaalusta, jollaisen tuomitut on sidottu piiskattaviksi. Rangaistuspaikka on ollut käytössä ainakin vielä 1700- ja 1800-luvun vaihteessa, sillä se on merkitty tuon ajan isojakokarttaan. Piiskausrangaistuksia käytettiin myös kuolemanrangaistuksia kovennettaessa, jolloin tuomittu piiskattiin tai ruoskittiin julkisesti ennen mestauspäivää. Piiskauksen suoritti joko alueen oma piiskuri, taikka pyöveli tai tämän renki eli rakkari. Tuomittu sidottiin käsistään paaluun. Yläruumis oli riisuttu paljaaksi. Ruoskaa, raippoja tai vitjaksia käyttäen hänen selkänsä piiskattiin niin monesti kuin tuomio määräsi. Piiskatuomiot annettiin raippa- tai vitsapareina. Yksi pari oli kahdesta lehtipuun oksasta tehty reilun metrin mittainen piiska. Vitsakset saatiin notkeaksi hauduttamalla niitä uunissa tai kuumassa vesihauteessa. Yhdellä parilla lyötiin 3 kertaa, jonka jälkeen otettiin uusi pari piiskaksi. Jos tuomio oli 5 paria piiskausta, tarkoitti se siis 15 iskua selkään. Miehet saivat maksimissaan 40 paria ja naiset 28 paria.